Heikki taas täällä ja mä oon kipeä tosiaan, niin älkää ihmettele, sun ääni kuulostaa vähän heikolta, mutta koska ei oo tulossa nyt ainakaan videoa, koska on kipeä. Mä oon sen takia. Niin. Mä ajattelin tiedottaa, että olen kipeä, ettei tule video vähän aikaa. Mutta joo, tosiaan kohta alkaa tulla pelivideoita. Varmaan sitten lopetan tämän kanavan. Joten se ois moi moi moi!